No, urheiluakatemia on akatemian harjoituksia, mitkä on tiistai, keskiviikko ja perjantai aamuisin. Ja tiistai ja keskiviikko meillä on lajiharjoitukset ja sitten perjantaisin on oheista. Ja se on mulle ainakin mahdollista, että pystyy opiskelun ja tavoitteellisen urheilun niin tosi hyvin niin kuin sovittaa yhteen. Urheiluakatemian kautta saa sitten niin kuin käytyä lukion kursseja. Yhdessä vuodessa on 5 jaksoa, niin jokaisessa jaksossa voi ottaa niin kuin, yhden kurssin akatemioita. Elikkä yhteensä niitä tulee sitten koko lukion aikana on mahdollista ottaa 13 kurssia akatemiaa tai suorittaa siinä.